Pallo ilmaa, pallo ilmaa, molade! Aivemme tunti teke killaa. Pallo ilmaa, pallo ilmaa, ei herra tänne tullu juomaan mitä limsaa. Tervetuloa uuden jakson pariin. Tämän jakson nimi on How to make money for your golf trip. Helppoa ja kivaa. Ai, lunta tulee perkele, että kolisee, mutta se on meille hyvä, koska me päästään pudottelemaan sitä, tietääkö tuolta katoilta, onpa kylmää. Niin, no ja kello on aika vähän, mä en oo niin aamuihmisiä, jos ei se oo tullut selväksi, mut hei, tästä meidän työpäivä me lähtee käyntiin, tervetuloa mukaan. Ja Kubistaarihan kuljettaa pojat niin kentälle kuin työpaikalle. Sika-osasto on tuolla takana. Etuosastokin aika paskan. Routo! Katto! Ei, rulli! Se on vapaalle Kubistaari ja säästetään lepää! Lamahdosko tätä snowdropperiunelmaa? Termo! Ja ennen kuin lähdetään katolle, on ensimmäisen tauon paikka. Se on juurikin näin. Nyt lähdetään nauttimaan aamukaffekon leikkiä. Työjohtaja pyki. Niin on. Niin saa käydä hakemaan. Kato, mulla jäi ovi auki. Ai. Se ei on vieläkään se mennyt. Kubistaari, kato. Siinä on, onko jäänyt vyö alle? Ai. Noin. Työnjohtaja saapuu. Oota, ei näy vielä. Siellä se pakittelee. On niin kiukkunen kaveri. Ja mitä siellä katolla tarvitaan? Siellä tarvitaan ylämörsteri deinaattialainen ja sitten tietenkin koko työkansa ja urheilusankaa sankari Ossi. Näin. Päivä on edennyt ylösnousemukseen. Iski paniikki, vahemmaluokan paniikki. Mene sinne katolle nyt. On se ketterä kaveri. Kuka sieltä kömpii? Kaasi tää snowdropperi elämää. Vuodesta toiseen pelkkää paskaa. Ei oo ku kermaa, kato siellä on. Piipusta tulee savu. Nyt mä näytän teille mistä tässä jutussa on kysymys. Täällä on nimittäin vittu lunta myynnissä. Vamos! Joka päivä töitä teen. Ja se on taas yksi katto putsattu ja maailma pelastetaan katto kerrallaan. Mihin me lähdetään seuraavaksi? Se on kohta jo lounaan aikaa. Vamonos! Ja väli panorama. Ja nyt on kaveri taas onnellinen. Työpäivä paras hetki eli lounas. Eli lunchi. Mitä meinaat mennä syömään? Mä en tiedä, toi työjohtaja vähän huuteli bulgogi jotain korealaista ravintolaa, mutta miten voi olla, että maistuu sushi tai joku keitti. Ai, lähetään arpomaan ja Elkaaressa ollaan. Tididi. Siinä on voittajan lounas. Ja täällä siellä on häviäjän lounas, koska on hiukan, on muuten kova, on muusi, on paneroituu kanaa, löytyy tietenkin vehnäleipää, koska kyllä vehnä on aina vehnä. Missä ei vetää lounasta? Missä me ollaan? Kantulan sävelessä. Ei ollut kuin Kannelmäen sävelessä. Niin se olikin, kaares. Kattokaa ollut nyt, ja lasimehua ja lasivettä, termos. Ai, kun lounas on survottu, niin tietenkin jälkiruoka, kahvi ja elämuusse, valkosuhla. Ja kohta lähdetään taas töihin. Kato tota meidän työmestariin, niin kiukkuinen kaveri. Ai, nyt kun on pytty täynnä, niin iskee niin sanotusti myyräefekti. Katsotaan, jos kenet tässä ottaa pienet työmiehen päivä. Ei kerkee, se on lumi lentää. Työn touhussa. Kaikkea sitä ihminen tekee, että pääsee laittaa bolade aire, mut 1, 2, 3 ja ihan kaha hetki näitä maisemia. Ja kato, Sonicakin brennää. Kato, mä näytän sulle, miten dropataan täältä korkealle.
Mestarityössä, kattokaa sitä kättä. Stadin nopein lumen pudottaja. Termos, huhhuh millä höökillä. Vamonos! Nyt mä näytän teille kuumotussillan ylityksen. Noin 20 metriä on pudottu. Ei ole mahdollisuutta köydelle. On se seppä, kato. Tasavarmaa työntämistä. Rupee ole päivä paketissa. Niin se on, se on viimeisen työnnys, joka kulun magia. Niin no, kattos myykis, tää on kato. Tididi. Mihin me lähdetään seuraavaksi? No, keksitään se tossa alhaalla. Ai. On se ketterä kaveri. Ja kun päivä on paketissa, otetaan turvavarusteet pois ja näin, ja palautetaan ne työnjohdon autoon. Se on näin, ja seuraavaan pisteeseen. Meillä tuli ilouutisia työpäivän jälkeen, nimittäin postipate lähetti meille jotain pientä kivaa. Ottakaa mä näytän teille. Oho, ei mun näitä keijoa kyllä pitänyt. Täältä tuli Robinan kautta. Ai. Paas nyt päähän. Kyllä istuu on niin se komea. Näytä vielä toista. Tididi. Ripo hei. Ja postipaten jälkeen olemme saapuneet Myllypuron lukaali. Eiks ole aika kivat villatyösukat? Ja yksi keijokin löytyy pöydältä. Ja niin löytyy kebandiittos täältäkin. Jumalauta, ansaittu työpäivän jälkeen konsepti kuuluu. Niin no. Äijä naputtaa, työt jatkuu. Niin on, tätä tää on perhana töistä töihin, mut onneksi on kebandiitos, se vähän antaa lisähönkää tähän tekemiseen. Niin no, laitapa sieltä joku kiva tarjous menemään, niin päästään reissuun. Sitä tässä yritetään, nimittäin ei tänään niin paljon töitä tehty, että olisi kassa niin sanotusti vielä kunnossa. Niin, pitäisikö jotain ruokaa keksiä? Mitä se meikäläisen pitäisi siivota tää Myllypuron lukaali? Tää näyttää vähän Nipan Diittos asukkaan asunnolla. No mut sitä ei tällä videolla nähdä. Palataan. Ai, se on työnjako tehty. Kova rasva jäi naputtaa niin sanottuja toimistohommia. Ja meikäläinen lähtee kauppaan hakemaan meille vähän elmurkinaa. Kohta mä näytän miten pannaan helppo ruoka uuni ja täytetään taas masu, että jaksaa kattoo illalla vaikka vähän jalkapalloa. Tididi. Ja kauppahan on Myllypuro S-Marketti, mut kattokaa tonne. Aika kivan näköistä. Kato kameranaama edes. Kaupassa käyty. Sieltä on tarvikkeita. Ja nyt ollaan maailman hitaimmassa hississä menossa kovarasva penthousiin. Sitten ruvetaan kokkaa. Ja saavutaan kauniitten maisemien saattelemana. Kovarasvan keittiö, jumalauta, ensin laitetaan tosta vähän. Näin esitellään teille, kato mitä me tehdään. Nyt oliiviöljyt kädessä. Mikä näitten ranejen salaisuus on? Salaisuus löytyy oliiviöljyisiä helvetin aggressiivisesta maustamisesta. Annetaan noille pieni tommonen pintasmyyki. Aika aggressiivinen kasa raunoi. Tänne tulee vielä kolmas vieras ja sit laitetaan pintasuola ja aggressiivisella ja tää on tärkeintä. Ja Kape Aihisen sanoi, muista suola. Ja muista Pelli Hesburgerista paras grillimauste mitä löytyy. Näin, no mitäs meillä on raunojen kanssa? Kullareapeat! Onks se seiti? Finduksen kalafileet! Tää on niinku, tää on perjärii noin kalamarkkinoilla. Tää on se, oot just nähdä sitä mainosta, kun se pappa käy hakee kalastaa alasta metsillä. Onks meillä mitään kyytipojaks? Odota. Ja sit tulee sipulijauhe. Oho. Ja mä maustan nää nyt ensin. Mut kyytipoikaa pitää olla, se on hope, eli toivoa pitää olla. Ja kattokaa Rypäle, Shiraz. Vielä vaatii, koska oli vaan yksi pussi varastettu grillausmaustetta.
Löytyy OP-la. Aika kova. Ei ole niin hyvä. Ei ole niin hyvä, mutta on tullut katsoa tehtyä vähän taikinaa lumihommissa, niin pystyy vähän. Ai, mutta täällä kyytipojalla mä tarkoitin, että mitä meillä on niinku ruokana vielä kyytipojalla. No, pitäis ymmärtää jo kaveri. Me löytyy salaattitarvikkeet, mutta koska tänään ollaan tehty taikinaa, niin vedetään Cesar-salaatti. Eli ei ihan köyhä miehen salaatti. No niin, ja sit YKK. Ja se on valmista. Siinä on työmiehen illallinen. Jumalauta kooria. Aika hyvä rapee pinta. Kato. Kiva kopina. No. Näin se lähetään. Nyt lähdetään rakentaa. Salaatit löytyy, eli vähän pitää olla terveyttä, koska tulee niin sanotusti smyykiin. Oho, oho. Mut hei, tästä lähdetään rakentamaan. Syödään ja huudetaan IFK-erään ensimmäisen erään rape. Come on, ajakkeen tää reissukassa. Kattokaa nyt, siinä on IFK pelaa lätkää ja... Kovarasva nauttii, tämä on elämää. Onko hyvän makuinen? On hyvän makuinen, hyvä kultursuussi ja kaikki on hyvä. No niin, ei puutu enää kuin kaksi maalia, come on! Ei kerennyt niin sanotusti kissaa sanomaan. Avona se Risto duppaa vittu ihmeessä, kun IFK painaa 1-0. One more, ripottele sinne. Näin. Oota, katsotaan vielä maali siitä. Aika kiva. Joo, IFK-peli on päättynyt. 5-3 ehkä. En ole varma, ei katsottu loppuun asti peli, koska oli edes myyki päällä. Mutta kun tänään on painettu el-hommia ja tehty kevyttä taikinaa IFK ekasta erästä, niin oli tuolla katteloihin sit matkoja. Sitä tää on tää Snowdropperi ja golfmiehen elämä lähtee taas reissuun. Kiitos, varaustasi käsitellään. IFK on ihan niinku tällaista ripottelurahaa, mut työreissut on erikseen. Lissabon, we coming! Mä oon tuleva goat, ei mun tarvi ketään heittää. Ai! Kato, tulee vielä heikä tuu. Mitä kävi? Mitä kävi? Mitä kävi? 2-2. Oi, toi oli kaunis. Se on live. Toi tuli nyt kaks. Näin, hei. Täällä on pöhinä päällä. On nipattu vähän tuuplajuusto el majoneesi. Oota, nopea väli, kato. Kaikkea löytyy, Pojat on lähes jumalauta reissuu. Tässä te näitte, miten tehdään sitä kuuluisaa taikinaa, eli saadaan kassaa, että päästään reissuun laittaa bolade aire. Vamos, mitä tapahtuu? Kuvataan nyt. Näytä kansalaiset. Mitä kansalaiset, sanokaa, mitä kävi? Ai! Meni niin kiihottavaa tilaa, kun Real Madrid teki kesken kuvauksen maalia. Kattokaa, tossa on chilinippi, elovehnä ja kova nahka. Näin. Yksipuolinen näyttö. Ja siinä oli tämän illan spektaakkeli. Real Madrid voittaa 5-2, joka tietää meille kaikille sitä ropinaa. Tuplattiin päivän ansioon. Ja mikä muu nosti kerrointa? Napoli toimittaa. 2-0, se oli vieras kierros. Nyt otetaan kädet leveillä, otetaan mukava asento ja aletaan odottelemaan Lissabonin reissua. Ja seuraavaa jaksoa nähdään siellä. Upitään pallo. Pallo ilmaa, pallo ilmaa. Molade aire! Mutti teke killaa. Pallo ilmaa, pallo ilmaa. Ei herra tänne tullu juomaan mitä limsaa.